Nyt oli kuulkaas pikkuusen kovetumpi löytö. On OHC ja on rautakansi ja metallinen soundi ja on vaikka ja mitä. Mä usein vain niinku ihmettelen enkä voi niinku ymmärtää sitä, että mikä siinä on, kun ei näitä OHC:tä arvosteta. Että pitää olla aina joku Volvon moottori tai joku muu muotimoottori, mutta sitten kun katsoo niitä miehiä, mikä aina niillä muotimoottorilla ja Volvon moottorilla, että ne ei vaan osaa virittää. Sillä OHC on vain sellainen, että se vain pitää ostaa virittää. Ja siinä pitää olla vielä se tunne mukana. Vai mitä ootte mieltä? Ai näin. Toisinpäin. Kään toisinpäin. Ai näin. Näin. Se venyy. Ei poikakaan harjoittele ihan millä tahansa lohkolla.